Kiitos, arvoisa vastaväittäjä. Arvoisat kuulijat, tervetuloa väitöstilaisuuteen. Kerron tässä lektiossani lyhyesti tutkimukseni taustoista sekä väitöskirjani sisällöistä. Pysähdytään ensin aluksi tämän kuvan ääreen, joka on väitöskirjani kannessa. Kuva on otettu muutama vuosi sitten Göteborgissa. Käynnissä oli kestävän kaupunkikehityksen kurssi Nordic City Challenge. Kuvassa on 5 maisteriopiskelijaa 5 eri Pohjoismaasta ja eri tieteenaloilta. He edustivat esimerkiksi kaupunkimaantiedettä, kaupunkisuunnittelua, ekologiaa ja ympäristötekniikkaa. He seisovat tässä Göteborgin kartan äärellä ja pohtivat ratkaisua erääseen elämää uupuvaan ongelmalliseen alueeseen. Ratkaisun tuli vastata myös maailmanlaajuisiin kestävyyshaasteisiin, kuten ilmastonmuutokseen, luontokatoon ja ihmisten väliseen epäoikeudenmukaisuuteen. Käytännössä opiskelijoiden tuli siis elvyttää luonnon monimuotoisuutta alueella sekä miettiä, miten puskuroida ilmastonmuutoksen tuomia haasteita, kuten kaupunkitulvia. Lisäksi heidän tuli pohtia, miten elvyttää ihmisten välisiä yhteyksiä, yhteisöllisyyttä sekä ihmisen ja luonnon välisiä yhteyksiä. Ratkaisussa tuli huomioida myös Göteborgin alueen historia tärkeänä satamakaupunkina sekä joen tuoma ainutlaatuinen leima. Aikaa opiskelijatiimillä oli tähän peräti 1 viikonloppu. On siis selvää, että näiltä opiskelijoilta vaadittiin tähän aika huikeaa osaamista. Katsotaankin seuraavaksi, mitä osaamista he tarvitsivat. Ainakin kykyä toimia monitieteisessä ryhmässä, jotta he ymmärtäisivät, miten eri tieteenalojen näkökulmia voi hyödyntää monimutkaisten haasteiden ratkaisemisessa. Heidän tuli pystyä visioimaan jonkinlaista kestävämpää tulevaisuutta tälle alueelle, jotta he pystyivät esittämään keinoja saavuttaa tuo tulevaisuus. Heillä piti olla aika vankka tietopohja kestävyyshaasteiden juurisyistä, jotta he pystyivät miettimään paikallisen tason ratkaisuja. Heillä piti olla ymmärrystä syy-seuraussuhteista, miten heidän ideansa vaikuttavat esimerkiksi koko Göteborgin alueen laajuudella tai laajemminkin. Heidän tuli myös ymmärtää, että kaikki heidän ideansa kumpuavat erilaisista arvoista, ehkä erilaisista maailmankuvistakin. Heillä saattoi esimerkiksi olla erimielisyyksiä, kannattaako tietylle alueelle perustaa pienimetsäinen puisto vai urheilukenttä. Näistä arvoista heidän piti pystyä rakentavasti neuvottelemaan ja päätyä sellaiseen ratkaisuun, joka parhaiten hyödyttää sekä planeettaa että ihmistä. Näitä kaikkia tietoja, taitoja, ajatusmaailmoja voidaan kutsua yhteisnimellä kestävyysvalmiudet. Ja ne ovat juuri väitöskirjani keskeisintä ydintä. Mutta opiskelijat tarvitsivat lisäksi vankkaa oman alansa osaamista, koska muuten on vaikea ymmärtää, miten juuri oma osaaminen täydentää muiden osaamista. Toki he tarvitsivat ihan perustyöelämätaitoja, akateemisia valmiuksia, kuten ajanhallintaa, vuorovaikutusta, analyyttistä ja kriittistä ajattelua. Kaikki tässä nyt esillä oleva osaaminen on toki vain yksi esimerkki yhdeltä hyvin intensiiviseltä kurssilta, mutta se edustaa myös pitkälti sitä, mitä työelämä edellyttää tämän hetken korkeakoulutetuilta vastavalmistuneilta nuorilta. Sillä jokainen organisaatio, jokainen toimija siinä antaa oman osansa yhteiskunnallisen kestävyysmurroksen aikaansaamiseen. Tällä kestävyysmurroksella on lisäksi melkoinen kiire. Olemmehan ylittämässä jo maailmanlaajuisesti sovitun 1,5 asteen lämpenemisen tavoitteen taistelussamme ilmastonmuutosta vastaan. Lisäksi tuhoamme muiden lajien elinympäristöjä edelleen kiihtyvällä tahdilla. Koulutus on tässä siis aikamoisen haasteen edessä. Ja koulutus on tunnistettu jo vuosikymmeniä avaintekijäksi kestävämmän tulevaisuuden rakentamisessa. Kaikiksi onneksi yliopistot tiedostavat tärkeän roolinsa. Ainakin pari viimeistä vuosikymmentä yliopistot ovat kiihtyvään tahtiin pyrkineet edistämään kestävämpiä käytäntöjä kaikissa toiminnoissaan. Myös tutkimuksessa on viime vuosikymmenenä
perehdytty erityisesti näihin kestävyysvalmiuksiin ja niiden opettamiseen. Eli suunta on siis erittäin lupaava. Sitten tulee se mutta. Mutta mitä vaikka valmistuneilla olisi juuri tällainen oikeanlainen osaaminen? Tiedämme huomattavasti vähemmän siitä, mitä tapahtuu tälle osaamiselle työelämään siirtymisen jälkeen. Pystyvätkö nuoret vastavalmistuneet soveltamaan oppejaan, tuomaan esiin niitä tuoreita näkemyksiä? Tämän takia väitöskirjani otsikossa keskeisenä on sana kestävyystoimijuus. Tarkoitan sillä juuri sitä, että valmistunut pystyisi edistämään asioita, joita hän tietää tärkeiksi ja joita hän haluaa edistää. Katsotaan lyhyesti, minkä takia tämä työelämässä tämä vaihe voi olla haastava. Aivan viime vuosina on tullut joitain tutkimuksia siitä, että ainakin tällaiset 3 tekijää vaikuttavat kestävyystoimijuuteen, nimenomaan vastavalmistuneilla. Työn tekemisen kulttuuri, ehkä arvotkin, ovat erilaiset työpaikalla kuin mihin on totuttu, ehkä yliopistomaailmassa ja opiskelijaelämässä. Yhteisö ympärillä ei olekaan enää tuttuja vertaisopiskelijoita, vaan kollegoita, jotka ovat usein hyvin paljon kokeneempia kuin vastavalmistunut itse. Lisäksi vastavalmistuneen hierarkkinen asema voi rajoittaa sitä, miten kokee voivansa vaikuttaa esimerkiksi päätöksentekoon organisaatiossa. Näiden tekijöiden takia voi olla, että vastavalmistunut helpommin omaksuu sellaisen passiivisemman, sopeutuvamman roolin sen sijaan, että ottaisi aktiivisen toimijan roolin. Esittelen seuraavaksi, mitä tutkimusaloja olen erityisesti hyödyntänyt tässä monitieteisessä työssäni ja mitkä kysymykset ohjasivat tutkimustani. Keskeisimmät alat olivat kestävyys korkeakoulutuksessa sekä insinöörikoulutuksen ala. Ja siinä erityisesti tähän väliin jäävä tieteenhaara kestävyys insinöörikoulutuksessa. Korkeakoulutuksen osalta kysyin, miten pohjoismaiset yliopistot tukevat vastavalmistuneiden mahdollisuuksia edistää kestävyyttä. Tässä paino on sanalla pohjoismaiset, sillä näitä asioita on kyllä maailmanlaajuisesti tutkittu yliopistoissa, mutta ei yhteispohjoismaisessa kontekstissa. Siitä tulee siis vähän uutta näkökulmaa. Insinöörikoulutuksen puolella kysyin, mitä osaamista tarvitaan sekä alkuuralla että kestävyyden edistämisessä. Sekä alkuuran että kestävyyden edistämisen valmiuksia on insinöörialalla tutkittu, mutta näiden näkökulmien yhdistäminen on uutta ja sitä on tehty huomattavasti vähemmän. Varsinainen uutuusarvo työssäni on kuitenkin tämä työelämäsiirtymän vaihe. Siinä kysyn erityisesti, mikä on valmistuneiden rooli kestävyyden edistämisessä, nimenomaan siellä omalla työpaikalla ja alkuuralla. Tutkimukseni koostui 5 osajulkaisusta, joista 2 ensimmäistä käsittelee näitä pohjoismaisia yliopistoja ja 3 jälkimmäistä insinöörien osaamista sekä valmistuneiden roolia eri näkökulmista. Tutkimukseni koostui käytännössä 2 erillisestä vaiheesta. Ensimmäisessä vaiheessa meillä oli laaja pohjoismainen hanke, jossa pyrimme saamaan kokonaiskuvan, ikään kuin tilannekatsauksen siitä, millä tavoin pohjoismaiset yliopistot sisällyttävät kestävyyttä toimintoihinsa, kuten opetukseen, tutkimukseen tai kampustensa kehittämiseen. Toisessa vaiheessa meillä oli Aalto-yliopiston vesi- ja maisteritekniikan maisteriohjelman eli VAT-maisteriohjelman laaja kehityshanke. Siinä pyrimme saamaan syvempää ymmärrystä siitä, miten koulutusta tulisi kehittää, jotta valmistuneet saisivat tarvitsemansa osaamisen. Käytännössä tässä ensimmäisessä vaiheessa lähetimme verkkokyselyn pohjoismaisten yliopistojen eri toimijoille. Järjestimme lisäksi eri Pohjoismaissa työpajoja. Olemme tässä Oslossa ja osallistujat pohtivat kovasti, että ovatko kyselystä tekemämme alustavat johtopäätökset oikean suuntaisia vai olisiko siellä vielä piilottavaa.
Mitä ensimmäistä vaiheesta sitten ilmeni? Aivan ensimmäinen artikkeli otti laajemman tulokulman ja katsoi yliopiston laajuisia kestävyystoimia. Selvisi, että opetuksen kehittäminen ei ollut näiden kestävyystoimintojen keskiössä. Sen sijaan yliopistot keskittyivät kehittämään kampustaan ja tutkimusta, eli käytännössä esimerkiksi energiatehokkuus ja siirtyminen uusiutuvaan energiaan olivat keskiössä, samoin kuin kestävien ratkaisujen tutkimus. Tämän takia seuraava artikkeli käsittelikin tarkemmin sitten koulutusta. Sieltä selvisi, että erityisiä puutteita on siinä, miten opettajille on tarjolla erilaista tukea ja koulutusta siihen, että he osaisivat tuoda juuri oman alansa kursseille kestävyyssisältöjä. Mutta lisäksi havaitsimme myös, että juuri opettajien kestävyysosaaminen ja motivaatio edistää kestävyyttä olisivat aivan keskeisiä siinä, että opiskelijat oppisivat kestävyydestä jotain. Sitten tämän VAT-maisteriohjelman kehityshankkeessa hyödynsimme aineiston keruussa myös kyselyitä. Lisäksi teimme syventäviä haastatteluja ja järjestimme sidosryhmätyöpajoja. Erityisesti olimme kiinnostuneita ohjelmasta valmistuneiden näkökulmista sekä vesi- ja ympäristötekniikan alan työnantajien näkökulmista. Oman kyselynsä saivat vastattavaksi myös ohjelman opettajat sekä osa opiskelijoista. Näihin sidosryhmätyöpajoihin kutsuttiin hyvin laajasti esimerkiksi muita samaa koulutusta tarjoavia tahoja. Kuvassa olemme Aalto-yliopiston vanhalla Design Factorylla työpajassa juuri kuukausi ennen kuin Suomi meni kiinni pandemian takia. Eli meillä oli paljon onneakin tässä matkassa. Tulokset olivat hyvin kiinnostavia. Väitöskirjani 3. artikkeli, eli tämän vaiheen ensimmäinen, otti myös vähän laajemman tulokulman ja katsoi erityisesti, minkälaisia valmiuksia valmistuneet kokivat tarvitsevansa eri alkuuran vaiheissa. Päätulos selvästi oli, että oman alan osaaminen, se insinööriosaamisen ydin on kaikkein tärkeintä. Se auttaa saamaan ensimmäisen työpaikan ja se auttaa pärjäämään niissä ihan ensimmäisissä asiantuntijatason työtehtävissä. Se tarkoitti samalla sitä, että nämä kestävyysvalmiudet olivat selkeästi relevantimpia vasta esimiestehtävissä. Samoin esimerkiksi kestävyyshaasteiden ymmärtäminen tuli tärkeämmäksi vasta johtotehtävissä. Opetuksen osalta havaitsimme, että kestävyys oli kyllä siellä tärkeänä teemana, mutta näitä kestävyysvalmiuksia ei erityisesti korostettu eikä sanoitettu. Ajatuksena oli selvästi, että ne opitaan ikään kuin siinä sivussa sopivia opetusmenetelmiä hyödyntämään. 4. ja 5. osajulkaisu katsoivat sitten tarkemmin juuri tätä kestävyysosaamista ja kestävyystoimijuutta valmistuneiden ja työnantajien näkökulmasta. 5. osajulkaisu on vertaisarviossa, eli sitä ei ole vielä julkaistu. Tarkastelen tässä nyt hieman rinnakkain näitä tuloksia. Sillä valmistuneet kokivat selkeitä haasteita toimijuudessaan, kun taas työnantajat odottivat ja olettivat, että valmistuneet kykenevät hyvin itsenäisesti edistämään työnsä kautta kestävyyttä ja esittämään tuoreita rohkeita näkemyksiä. Vastavalmistuneiden kohdalla tämä tarkoitti erityisesti sitä, että heillä oli joillakin haasteita yhdistää omaa työtään kestävyyteen. He eivät ymmärtäneet, miten se liittyy kestävyyteen. Kun taas työnantajat olettivat, että valmistuneilla on vankka tietopohja kestävyydestä, ja siihen sisältyi myös selkeä toive siitä, että tämä tietopohja tulee koulutuksesta. Vastavalmistuneiden vaikutusmahdollisuuksista puhuttaessa oli selkeää, että valmistuneille itsestä riippumattomat syyt, kuten oman hankkeen talous tai se hierarkkinen asema, rajoittivat heidän kykyään toimia. Työnantajat olivat tästä hieman erimielisiä. He näkivät, että valmistuneilla itse asiassa on ihan kohtalaisen hyvätkin mahdollisuudet vaikuttaa kestävyysasioihin, mutta se edellytti selkeästi sitä, että valmistuneilla on siihen osaamista ja omaa halukkuutta.
Mitä näistä kolmesta voidaan nyt sitten yhteenvetona sanoa? Voidaan sanoa, että kaikkien toimijoiden mielestä kestävyys oli selkeästi hyvin tärkeää. Myös kestävyysvalmiuksia selvästi tarvitaan. Mutta kaikki silti priorisoivat tätä insinöörin ydinosaamista, että se tulee ensin. Ja sitten kun sen osaa, niin voi tehdä jotain muuta. Keskeistä oli myös tämä löydös valmistuneiden ja työnantajien erilaisesta käsityksestä siihen, mihin valmistuneet kykenevät. No, mitä näistä 5 artikkelista ja niiden tuloksista voidaan lopulta päätellä ja miten ne vastaavat niihin 3 tutkimuskysymykseen? Aloitetaan siitä insinöörien osaamisesta. Esitän väitöskirjassani, että tekniikan alan koulutuksen tavoitteeksi otettaisiin tällainen uudenlainen hybridiosaamisprofiili. Se tarkoittaa siis sitä, ettei nähtäisi enää erillisenä, että on insinööriosaamista ja on kestävyysosaamista, vaan opetus toteutettaisiin niin, että kestävyys tulisi luontevaksi osaksi insinöörin asiantuntijuutta. Tällainen osaaminen on siis pitkälti sen kaltaista, mitä esitin lektion alussa Nordic City Challenge-esimerkin kautta. Ja sitä myötä valmistuneella olisi parempi kyky hahmottaa, miten oman alan asiantuntijana voin edistää kestävyysmurrosta. Se valmistuneiden rooli sitten. Se oli selkeästi tutkimukseni perusteella epäselvä työpaikoilla. Siksi esitänkin, että työpaikoilla tulisi etsiä keinoja laskea vastavalmistuneiden kynnystä ryhtyä esittämään jotain toimenpiteitä. Oli se sitten reilun kaupan kahvia kaukohuoneeseen tai jotain hieman vaikuttavampaa. Ja erityisen vaikuttavaa toki olisi, jos työpaikoilla tunnistettaisiin, että vastavalmistuneella on ainutlaatuista osaamista. Ja se, että kyse ei ole pelkästään siitä, että vastavalmistunut opetetaan talon tavoille, vaan oppimisen tulisi olla molemminpuolista. Tähän molemminpuoliseen tiedon jakamiseen tulisi etsiä yhdessä keinoja, esimerkiksi työparin järjestelyä ja jonkinlaista mentorointia. Näitä nousi jo esiin työpajassa. Tarjoavatko pohjoismaiset yliopistot sitten tällä hetkellä tukea tällaiselle vahvalle kestävyystoimijuudelle? Sanoisin, että emme ole aivan maalissa, mutta matkalla toki. Tarvittaisiin vielä kokonaisvaltaisempaa otetta, ettei yliopistojen kestävyystoimet painottuisi vain tutkimukseen ja kampukseen, vaan myös koulutukseen. Erityistä panostusta tarvittaisiin opettajien tukeen, jotta heillä olisi kyky sanoittaa opiskelijoille, miten juuri se ala liittyy kestävyyteen. Ehkä koulutuksen kautta opettajilla olisi myös rohkeutta ottaa käyttöön uudenlaisia opetusmenetelmiä, joilla tukea toimijuutta ja siitä rakentuvia osa-alueita, kuten minäpystyvyyttä, riskinottokykyä, epävarmuuden sietoa. Aivan viime kädessä väitöskirjassani haluan peräänkuuluttaa näiden 3 toimijan yhteistyötä. Sellaista yhteistoimijuutta, missä tunnistettaisiin valmistuneiden ainutlaatuinen osaaminen ja etsittäisiin yhdessä keinoa tukea heidän mahdollisuuksiaan vauhdittaa kestävyysmurrosta.